taas mennään. Moon prinsessa 100. Ui. Vieläkö viimeisellä spinnillä jotakin peräyttää? Ei, mutta. Katsokaa saldoa. Kyllä. Pelit makselee nyt. Moon P 100. Karka. Kaos. Greve. Siis kaikki, mitä mä oon tässä pelaillut, niin kyllä makselevat. Ai. Silloin kannattaa naatiskella, kun hommelit jekittää. Thank you. Nitropolis 3. peli. Älä nyt jätä tähän näin vielä. Anna kaikkia herkkua. Paljonko sieltä on tullut? 99, 100 on tullut. Retriggeri. Pystyisit sä retriggeriä tulemaan, en tiedä. Come on. Älä nyt tähän, kun on niin hyvä setuppi. Ei, viimeinen minne. Tule. No, 60 sentin panoksella, huntti. Thank you. Come on. Kattokaa saldo. Mä yritin noita viimeisiä hiluja tuolta pelata. 20 sentin panoksella. Jep. Kyllä. Ei jumalaare. No, hyvä tälle. Tästä se taas lähtee. On tää ihan uskomatonta. Ei vaan niinku... Koko ajan vaan tulee. Hetkinen. Taas täällä mennään. Jumalaare. Mennään. Yömpimeinä tunteina 60 sentin laukulla. Reactoons. Kyllä, ei voi sanoa muuta kuin, että pelit on niin kuin ultra kuumana.